No niin, ihmiset. Tuolla se on. Valo portaiden päässä. Herra Jumala. Oikeesti näkisitkö miltä? Tää näyttää niinku, siis kun tulisi kauhean valo tuolla portaiden. Tää on aika kauheat. Kirjaimelliset. No saatana, toski olisi parkkipaikka. Ei saatana. Portaiden päässä, siellä on, ei mitään. You failed. Oltiin samaan aikaan sekä väärässä että oikeassa paikassa. Jos siinä on yhtään mitään järkeä. Noniin. Jatketaan sisäpäin. Maistuisko heville voi leipä? Onks sulla ihan leipää? Ei valitettavasti just nyt löydy. Onks sun? Se on hyvä nähdä, että mediko sanoo Arkimedesi ulos scoutin sisältä. Onks sä ylpeä pojasta? Ei! Arkimedes! Mitä tässä nyt voi olla? Kai me periaatteessa. Mä en tiennytkään, että sulla on kaksoset. Mä olin 19. Aha, okei. Okay. Aika rankkaa. Vähän tommonen, mutta siis joo. Onks ne kaikki samaikäisiä? Ei. Okei. Okay. Mä näyttää kaikki aika nuorilta. Niin näyttää. Se on se, että isänsä tulee. Okei. Okay. Mä oon mun isä. Sandwiches! Sandwiches! Medic toi mulle sandwiches! Medic, charge me! Ellis, saaks mä bubububuun? Mitä? Kiitos. Kuinka Pokemonia sä oot tänään napannu? Monia. Noni. No niin, Mikke, näytäs mitä sä oot siellä piirtänyt. Mä oon tässä piirtänyt ton Oskun päiväunien kohteen. Pienillä lisäyksillä höystettynä. Mut sieltä puuttuu vielä toinen käsi ja naama ja tissit. Mitä sä täältä? Eikö sun pitäis olla piirtämässä mangaa? Niin, se on, kun se jäi piirtelee. Mähän oon kirjoittanut kaiken valmiiksi. Okei, selvä. Niin, tai vähän semmoinen, että se nyt piirtelee siellä ja mä oon täällä. Mitä mä hauska? Vai vaifua, mutta ei näkynyt. Okei. En ole valitettavasti nähnyt. Joo, no okei. Okay. Pokemonista. Teet on ihan Pokemonista. Pakumaanista. Mä tiedän. Joo. Melkein kirjoitetaan samaa. Niin. Hei, sotilas! Kuinka monta liikkuvaa pahvilaatikkoa olet tuhonnut tänään? Nolla, ei oo pahemmin näkynyt. Yks kyllä menee silmälatun kanssa. Meneekö? Missä? Kyllä se jossain nyt pööpölitään. Okei, selvä. Kiitos, yritän etsiä. Metal Gear! Kuinka monta Metal Gearia on tullut tänään tuhottua? Tarpeeksi monta. No hyvä. Hei, itse on Johnny Depp! Terve. Moi. Miten menee? Ihan hyvin. Joo. Ootko hattuja tehnyt? Mitä? Ootko hattuja tänään tehnyt? Langat vähän lopussa. Okei, sen huomaa, kun on niin värikkäitä. Joo. Jack, minne rommi on kadonnut?
Okei. Okay. Kuinka monta hoitajaa on tullut vedettyä takahuoneessa, jos tiedät mitä tarkoitan? Jaa, ei oo nyt tullut yhtään kun on naaras kyseessä, niin... Aa, okei, okei. Ja sellaisia suhteita. Selvä. Okei. Okay. Entä se on sinänsä vähän hassu, että mitä sä teet täällä, kun et... Jos sä olet täällä, niin James Sunderlandikin pitäisi olla täällä. Niin, kai se on jossain. Kovasti yritän etsiä. Okei, okay, selvä. Mä ilmoitan sulle, jos mä löydän jostain. Okei, okay, kiitos. Siisti, sä oot saanut matkipin. Joo. Okei. Okay. Anteeksi, Obi-Wan. Miks et sä käyttänyt Force Speedia siitä? Selitä sä paremmin. Episode 1. Niin. Jos olet käyttänyt Force Speedia, niin se olisit kyllä kehennä. Niin, pelastas. No olin vähän nuori ja oppimaton silloin. Niin, mutta sen osaa jo silloin, kun osaa Force Pushit ja muu. Niin, no mutta ehkä siinä olisi tällainen pieni paniikki, vaikka mitä ei tietenkään saisi tapahtua, mutta tämmönen... Niin, niin. Jos sä olisit kyllä käyttänyt sen, niin sä olisit varmaan tippunut. Niin. Niin. Jos George Lucas olisi ohjannut vähän eri tavalla, niin kai sitten. Se oli kyllä. Mutta menneissähän ei saisi nyt roikkua, että pitäisi jälleen jatkaa eteenpäin. Että... Niin, aivan. Muuten voi käydä niin kuin eräille, jos liikaa takertuu asioihin. Mutta... Aivan hyvä pointti. Mistä sinä tiedät vielä, kun hän on siinä ja... Tässä olen! Kaikki on ihan hyvin! Näyttää sit olevan vielä... Joo, mitään ei ole tapahtunut. Ajoilta, että... Tää ennakkoaavistus. Vähän sellaiset vipat on täällä. Joo, mä tiedän aikuinen. Siis sä vaan videovuokraamosta lainasit ne ja katsot, että aha, että tällaista joo, tulee niin, tapahtumaan. Joo, niin mä luotin käsiseen. Mä luin käsiksen etukäteen. Noni. Se on ihan hyvä tapa nähdä tulevaisuuteen. Voin kuvitella. Link! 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 Mä en vittiin juoksta perään näin kengin. Siellä se menee, Link! Ei se tajunnut. Kisui! Zoro, mulla on sellainen kysymys, että kuinka monta kertaa sä teksynyt täällä? Okei. Crocodile! Crocodile! Kuinka monen sikari menossa? Sama sikari. Aa, okei. Tuukko kertoo? Se on söpö. Se on söpö. Sain. Se on liian söpö ollakseen totta. Se on liian söpö ollakseen totta. Objection! Yeah! Objection! Phoenix Wright on niinku kaiken yläpuolella. Mä tiedän, että se on niinku ihan näin konkreettista. Heittää vastalauseet tuolta ylhäältä. Tuolla on menossa PV-bileet. Tää pitää laittaa tää eeppistä mussaa sit taustalla. Edgeworth vetää ihan täysin. Excuse me, Mr. Layton. May I have a word with you? Mua kuvataan, mä oon julkkis. Mä en ole alaikäinen! Ei se haittaa, aina voi ottaa karkkia. Oh, hei, itse muuta tykkää näistä. Se haluu karkkia. Kiitos. Kaikki kiitos. Haluu karkkia. Oi, oi, oi. Mitään muuta pedopörriltä ei oteta. Voi, oot sä aikamoinen namuseta? Olen aikamoinen namuseta, tää on niinku varmaan kolmas korja. No niin. Kiitoksia. Kiitoksia. Matt, minne Melo on jäänyt? Se varmaan... Okei. Okay. Mä ajattelin, että jos se on löytänyt niinku jotain suklaapokeja, niin se olisit jäänyt niitä vetelee. Okei, okay. Kiitos. Oh, voi, haluatko sä halliin, jos sä oot yksinäinen? Oh. Hei, Kira! Kira! Jäit kiinni! Jäit kiinni! Ihan random kysymys, että onko se, pitääkö se paikkansa, mitä sanotaan, että kaikki touhous on homoja? What the fuck? No niin, sanotaan. Ei! Ei! Voi. Tästä kyllä. Oletteko sen kaveri, joka löi päänsä seinä, niinku ove sinä nelossa?
Joo, se on mun kavereita. Ah, okei. Okay. Miten paljon sitä sattuu? Ei kai sille käynyt mitään. Mä oon vähän nämähän on täysin pienimpiä avaruudessa haarniskat. Että et se kestää kummista, jos lyö pääsee. Joo. Entä kumpi ampusi loppujen lopuksi ensin? Han vai tää Greedo vai? Greedo, niin. Mm. Nyt sä kyselet jotain semmoista, missä me ei oltu paikalla. Okei, te ette ollut siellä silloin. Ettimässä. Okei. Okay. Me haluttais kyllä tietää se. Me haluttais tietää. Onks... Tiedättekö, ketä vois tietää se? Joo. Meillä jo Imperiumin Akatemiassa opetettu näitä juttuja. Okei. Okay. Onko nää ne droidit, joita te etsitte? Ei, nää ei oo kyllä ne. Toi on kyllä saman pituinen, mutta se ei oo tarpeeksi pyöreä. Joo. Eikä teistä kukaan oikein mene semmosesta kultaisesta tuukista. No mä tulin sellaisesta, mutta, kun mä olin pieni, mutta... Ja onhan tuo aika kultainen, kun ei se... Niin. Hei tota, ootteks te siitä Pokemon-sarjasta? Ei! Entä Bleachista? Ei! Voi. Ero siihen Pokemonin on se, että ne haluaa olla jotain kouluttajia, kun me pelastetaan maailmaa. Ah, okei. Okay. Aika monesti. Anna pahis nauru. Kiitos. Mä pelaan sulla melkein aina, kun pitää AD-ta pelata. Se kiva, että Princess Peachilläkin on ollut aikaa kidnappauksiltaan tulla tänne. Ja Maria on taas väärässä linnassa. Ah, voi voi. Führer on vähän niinku kessulla. Miten te päädyitte tänne Muumilaaksosta? Ilmasta viinaa. Aa, okei. Okay. Ja mä kuulen, että saa ilmasta nuuskaa. Aa, okei. Okay. Nuuska huulessa täällä olet ollut. Okei. Okay. Onko tullut kalasteltua? On. Mitä? Paljon on. Haleja vai pantsuja haleja vai mitä? Paljon jäsiä. Vai jaoja? Joo, sitäkin. Okei. Okay. Sinä olet sellaisia miehiä? Kyllä. No eikö okay. Muumipeikko tehnyt sen aika selväksi? Aa, joo, mä unohdin. No niin, joo. Kyllä. Mutta kyllä tämä pikku myö on minun. Aa. Eikös jossakin kohtaa niin teidän pitänyt mennä naimisiin tai jotain, mutta... Mitähän olemme jo naimisissa? Aa, okei. Okay. Se vaan vaati vähän suostuttelua, kunhan mä kalastin sen sieltä joesta. Nonni. Putos sinne ekalla kerralla, kun ehdotin. Niin. Aa. Haluatko vielä pusut loppuun? Joo, siitä vaan. Joo! Jaa. Yeah. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Sain just sitä finaalia ennen sen valmiiksi. Ruotsin virallinen kannattaja.